Tiliotteet noudetaan pankeista ajastetusti. Pankkineudon jälkeen automaattitiliointi käynnistyy ja tilioi tiliotteiden tapahtumat annettujen sääntöjen mukaisesti. Tiliotteiden tila päivittyy sitä mukaan tilioidyiksi, kun säännöt ovat tehneet työnsä. Avaamalla näytölle jo tilioitu tiliote näemme tiliotteen historiatiedoista, että se on tilioitu automaattisesti. Lisäksi tiliotteen tapahtuman vientiriveiltä näemme, millaisin tiedoin tapahtuma siirtyy kirjanpitoon. Täysin tilioitu tiliote on nyt valmis kirjanpitosiirtoa varten. Se jää työjonoon, josta se siirtyy ajastetusti kirjanpitojärjestelmään.